Hei! Haluatko selvittää, miksi Koktio-konsepti on tuottava sijoitus elintarvikealan yritykselle? Olemme laatineet avuksesi kannattavuuslaskuri-työkalun, jonka avulla voit laskea investoinnin tuoton ja arvon omassa liiketoiminnassasi. Laskelman Assumption-osiossa on liimiprosessin perustiedot. Näitä kenttiä sinun ei tarvitse täyttää. Syötä omat tietosi Enter Your Own Information-osioon, jonka jälkeen laskelma antaa sinulle valmiin liemen ja prosessin syntyneen rasvan liikevaihdon, tuotannon sivuvirtana syntyneen biomateriaalin arvon, investoinnin tuoton rahoituskulujen jälkeen ja investoinnien takaisinmaksuajan. Koktio-konsepti tuo yrityksellesi nopeasti merkittävän kilpailuedun. Prosessilla, syntyvällä liemellä ja kastikkeella sekä eläinrasvalla on kansainväliset markkinat. Lisäksi voit hyödyntää tuotannon biomateriaalin muun muassa tehtaasi energiatuotannossa. Myös yhteiskunta- ja ympäristövastuullinen toiminta on merkittävä menestykseen vaikuttava tekijä elintarvikeyrityksissä. Terveelliset lisäaineettomat elintarvikkeet ovat yhä selvemmin avainasemassa vastuullisuuden toteuttamisessa. Kuluttajat ostavat tuotteita, joiden valmistuksessa on huomioitu raaka-aineiden aitous, puhtaus ja ympäristöystävällisyys. Huomioithan näette tuloslaskelmaan alustavaa. Se perustuu minun kokemukseeni Liemion teollisesta valmistuksesta. Käyn mielelläni laskelman läpi kanssasi ja autan sinua kehittämään liiketoimintaasi. Mietitkö vielä, kuinka Koktio-konsepti soveltuu liiketoimintaasi? Ota yhteyttä, niin jatketaan yhdessä.